No niin, tervetuloa kuuntelemaan Papukaijoista lemmikkinä. No Jarmo Tuutti Lemmikkilinnut Kaijuli ry:stä. No, tässä käyn vartissa läpi muutamia tärkeitä asioita, mitä on hyvä miettiä, jos on harkitsemassa papukaijaa lemmikiksi tai jos on semmoista hankkimassa. Aloitetaan sillä, että millainen hyvinvoiva lemmikkipapukaija on. Se on ensinnäkin kiinnostunut ympäristöstään ja on vuorovaikutuksessa sen kanssa. Tämä vuorovaikutus voi olla sitä, että se löytää pöydältä mielenkiintoisen lelun. Se voi olla vaikka omistajan kännykkä ja menee ja tuhoaa sen. Mutta se on täysin normaalia. Lähinnä se on paras pyrkiä sen kohdalla pitämään huoli, että sillä on riittävästi sallittua tekemistä. Papukaijat myös sotkee paikkoja, joskus paljonkin. Se on päivittäinen siivoinen, melkein tulee tutuksi. Ja ruoan palasia, ulostetta ja yleensäkin lelujen palasia päätyy joka paikkaan. Ne pitää ääntä. Hiljasta papukaijaa ei ole olemassa. On olemassa jotkut on vähän hiljaisempia, undulaatit on vähän hiljaisempia jatkuvasti äänessä. Ja jotkut isot kakadut ja arat esimerkiksi pystyy pitämään niin kovaa ääntä, että se ylittää jo melkein kipurajankin. Terve papukaija puolustautuu epämiellyttäviltä asioilta. Kysymys ei ole niinkään siitä, että sille ei saisi opettaa, että se ei purisi ihmistä, vaan kysymys on siitä, että se pitää totuttaa niihin epämiellyttäviin asioihin rauhallisesti ja pitää huolta, että ei ole syytä purra ihmistä. Sitten kun se on tottunut esimerkiksi joihinkin valjaisiin tai muuhun nätisti, niin silloin se suhtautuu niihin yleensä hyvin eikä pure. Eli se on ihmisestä kiinni, pureeko se vai ei. Ja tietenkin hyvinvoiva lemmikkipapukaija lentää. Ja aina tulee vastaan tietenkin jotain lintuja, jotka ei pysty lentämään erinäisistä syistä, ja sille ei voi mitään. Niille voi tietenkin tarjota hyvät olot, mutta lähtökohtaisesti, jos siihen itse pystyy vaikuttaa, niin se tulee antaa lentää. Tämä kuulostaa vähän erikoiselta, jos on tottunut moniin yleisiin lemmikkieläimiin, kuten koiriin ja kissoihin. Papukaija eroaa niistä merkittävästi sen takia, että kyseessä on villieläin. Se ei ole tottunut elämään ihmisten kanssa, vaan se on käytännössä sama asia, samanlainen eläin kuin sen luonnossa elävät sukulaiset. Jos kuvassa on pari neitokakadua, jotka eroaa lähinnä luonnossa elävistä yksilöistä väritykseltään, mutta ei esimerkiksi käyttäytymiseltään. Tämmöinen villisaaliseläin on esimerkiksi arka. Monesti arka uusia asioita kohtaan. Se ei tarkoita sitä, että se on loputtomasti semmoinen, se voidaan totuttaa siihen, se voi tottua useisiin eri ihmisiin, mutta se voi olla niin, että silloin kun sulle tulee uusi lintu, se ei olekaan kesy, se ei nauti vielä ihmisseurasta. Siinä voi mennä aikaa. Ja lähtökohtaisestihan tämmöinen eläin elää ympäristössään sen parhaansa mukaan, mitä parhaakseen näkee. Se voidaan sanoa, itsekäs on vähän huono sana kuvailla, koska siihen sisältyy ihmiseltä vahva tunnelataus, mutta joka tapauksessa tämmöinen eläin, niin se oppii asioita, sillä on tietyt tavoitteet, mihin se pyrkii, ja se toimii sen mukaan, miten se on oppinut ja miten se pystyy tavoittelemaan niitä asioita. Se ei esimerkiksi osaa olla kiitollinen sulle, että sä annat sille kodin, joten se voi siitä huolimatta purra sua, jos annat sille syyn purra. Ja tärkeää on just, että lähtee siitä, että hyväksyy papukaijan lintuna. Se ei ole koira, eikä se ole kissa, vaan ennen kuin semmoista lemmikkiä hankkii, niin ottaa selvää, että mitä semmoisen kanssa eläminen tarkoittaa. Jos mietitään, että miten sä voit antaa hyvän kodin papukaijoille. Tässä on nyt 5 tärkeää, tai oikeastaan 6 tärkeää asiaa, mihinkä kaikkiin tulisi kiinnittää huomiota. Ensimmäinen on oikeastaan se, että se tarvii laadukkaan lajityypillisen ruokavalion. Pelkästään siemensekoitus ei riitä millekään lajille, pelkästään pellit ei riitä millekään lajille, vaan se on tärkeää ymmärtää sitä, että mitä se kyseinen laji syö luonnossa ja pyrkii jäljittelemään sitä mahdollisimman hyvin. Se myös tarvitsee itselleen sopivan ympäristön. Lämpötilat ei ole yleensä suuri ongelma kotona eläville linnuille, mutta esimerkiksi UV-valo, riittävästi lepoa, riittävän pimeät yöt, ne on tärkeitä, varsinkin Suomessa, missä päivän ja yön pituus vaihtelee paljon. Se tarvii myös häkin ulkopuolella sopivat kiipeilymahdollisuudet. Eli esimerkiksi tuommoiset, sanotaan nyt hylleen kulmat tai niin verrattaanko, että ei ole kovin hyviä paikkoja linnulle viettää aikaa, vaan esimerkiksi se on vähän lajikohtaista ja yksilökohtaista, miten paljon se tarvii
Mutta se joka tapauksessa tarvii erilaisia orsia, mielellään luonnonpuisia orsia, missä se voi viettää aikaa myös häkin ulkopuolella. Tai tietenkin se tarvii turvallisen ympäristön, missä ei ole loukkaantumisvaaraa. Esimerkiksi keittiössä löytyy paljon vaaroja linnuille. Voi lentää esimerkiksi vaahtotäytteeseen tiskialtaaseen, koska ei ymmärrä, että se ei olekaan kiinteä laskeutumispinta. Toinen hirveän yleinen vaara lemmikkilinnulle on teflon. Jos se pääsee ylikuumenemaan, niin siinä on riskinä se, että siinä nousee myrkyllisiä höyryjä. Ja Suomessakin on useita lintuja kuollut siihen, että teflonpannu on unohtunut pitkäksi aikaa liedelle ja siitä ne höyryt on päässyt sitten kiertämään oikeasti ympäri taloa. Ihmiset ei sitä huomaa, mutta linnulle se on hengenvaarallista. Ja aika moni harrastajat on luopunut kokonaan teflon pinnotteisten välineiden käytöstä. Ja tietenkin tarvittaessa eläinlääkärin apua. Harvat eläinlääkärit oikeasti osaa hoitaa lintuja. Suomessa löytyy muutamia eläinlääkäreitä, jotka siihen on jossain määrin erikoistunut. Ja heistä löytää listaa esimerkiksi yhdistyksen nettisivuilta. Tietenkin papukaija, kuten mikä muu tahansa eläin, tarvii mahdollisuuden lajityypilliseen käyttäytymiseen. Niillä menee suuri osa ajasta luonnossa ruoan etsimiseen. Jos jonkun mukaan 9% niiden valveilla on ajasta niin ruoan etsimiseen ja sosiaaliseen kanssakäymiseen. Ja se tarvitsee näitä mahdollisuuksia myös kotona. Tarvii seuraa joko ihmisestä tai ideaalitilanteessa lajitoverista. Tarvitsee leluja, joiden kanssa voi tehdä samoja asioita kuin se etsii ruokaa luonnossa, ja sillä voi myös piilottaa ruokaa eri paikkoihin, jolloin se joutuu etsimään sitä. Ja tämä virikkeellistäminen tärkeä, ja muutenkin sitä voi miettiä, että minkälaisessa häkissä sitä pitää. Ensinnäkin häkki pitää olla riittävän iso. Ja häkkikokosuositukset, niin ne löytää monesta paikasta, muun muassa yhdistyksen nettisivulta ja tuolta esitteistä. Mutta se on huomioitava, että se on vähittäiskoko, ja siitä on hyvä lähteä liikkeelle, jos se lintu ei ole aivan jatkuvasti vapaana. Ja sitten kun on riittävän iso häkki, niin sinne voi tehdä kaikennäköisiä kiipeilyviritelmiä ja kaikkea muut hauskaa. Että oikeasti lintu voi liikkua siellä ympäriinsä kiipeillä, liikkuu niin kuin se liikkuisi luonnossa. Ja tietenkin viimeinen on semmoinen elämää ilman pelkoa ja stressiä. Linnulle on täysin mahdollista, että ihminen aiheuttaa pelkoa ja stressiä linnulle, jos se ei ole tottunut ihmiseen. Se voi olla se käsittely, mikä sitä aiheuttaa. Jos otat vastaan paniikissa pyristämään linnun kiinni sillä oletuksella, että se tottuu sinne kiinni pitämiseen, siinä menee kauan, että se luovuttaa. Ja se on oikeasti semmoinen todella huono lähtökohta tai tapa lähteä liikkeelle. Se on tärkeää, että se totuttaa pelottaviin asioihin varovasti. Ja viimeinen on tietenkin valinnanvaraus. Tämä on monilla eläimillä pidetty hirveän tärkeänä ja monissa tutkimuksissakin havaittu hirveän tärkeäksi asiaksi, joka vaikuttaa niiden hyvinvointiin. Se tarkoittaa sitä, että se voi valita, mitä se ympäristöään tekee. Se voi valita, että meneekö se häkkiin, että pyydät sitä. Se voi valita, että astuuko kädelle vai ei. Se on mahdollisuus vaikuttaa ympäristössä tapahtuviin asioihin. Tästä tulee tietenkin hirveän helposti käsissä, että nyt mä en saa lintua häkkiin, koska ne ei halua olla siellä, mutta sitä se ei tarkoita. Valinnanvapaus tässä on esimerkki, mitä se voi tarkoittaa käytännössä. Linnun kyllä saa häkkiin silloin, kun se tarvitsee saada häkkiin. Mutta se voi tehdä niin, että se itse päättää mennä sinne. Se päättää mennä sinne siksi, että se kokee sen häkkiin menemisen hyvänä asiana. Se häkki on itsessään riittävän mielekäs ympäristö sille. Se on opetettu sille, että se on hyvä asia. Se tietää, että jotain hyvää tapahtuu. Sille ei pakko mennä sinne. Mä en millään tavalla tuossa estä siltä mitään muita mahdollisuuksia. Voisi jäädä myös tuohon häkin päälle halutessaan. Toisaalta tai lentää pois. Mä oon itse opettanut sen sille niin, jolloin se tekee sen valinnan itse. Tää sama toimii kaikkien asioiden kanssa. Se voi toimia kädelle astumisella, se lintu astuu vapaaehtoisesti sun kädelle. Se voi toimia jopa kynsien hoitamisessa. Se voi pyytää sitä lintua antamaan sulle jalan, jos sä opetat sen niin. Ja se antaa sulle leikata sen kynnet vapaaehtoisesti. Ja hyvinvoivan linnun tunnistaminen on hirveän vaikeaa, koska yksilöllisiä eroja löytyy. Ja siitä on paha sanoa, että milloin oikeasti lintu voi hyvin vai ei. Ne on todella vaikeaa. Tässä on muutamia niinku, oikeastaan tämmöisiä esimerkkejä, jotka yleisesti pidetään. Hyviä asioita yleensä erityisesti aktiivisuus. Se on lajityypillinen käyttäytyminen. Se tutkii paikkoja, se vuorovaikuttaa, leikkii eri esineiden kanssa ja se ei pelkää asioita. Jotain niin tommosia
ongelmallisia merkkejä monesti saattaa olla esimerkiksi apaattisuus, lajityypillisen käyttäytymisen puuttuminen. Se voi olla monesti merkki siitä, tai semmoiseen tilanteen voidaan päästä esimerkiksi siitä, että pidetään pitkään aikaa virikkeettömässä ympäristössä. Tai mahdollisesti pakotella liikaa niin paljon, että se luovuttaa. Toisaalta stereotyyppinen käyttäytyminen, semmoinen jatkuva saman liikeradan toistaminen pitkiä aikoja, hermostunut käyttäytyminen tai mahdollisesti höyhentettyminen. Nämä on yleensä semmoinen stressin merkkejä, joista se on vaikea sanoa, mikä se aiheuttaa, mutta silloin kun keskittyy näihin edellisen kalvon asioihin, mitä se hyvinvoiva linnu saa aikaan, niin näitä ongelmia ei yleensä tule. Jos mietitte sitten papukaijan hankkimista itse, ensimmäinen tärkeä asia on valita vastuuntuntoinen myyjä. Se takaa sen, tai se ei takaa sen, mutta se mahdollistaa suuremmalla todennäköisyydellä hyväkuntoisen linnun, ja sen lisäksi vielä tuette yleensä eettistä lemmikkien harrastamista Suomessa. Tärkeintä on, että se on kiinnostunut lintujen hyvinvoinnista. Se on kiinnostunut omien lintujensa hyvinvoinnista, ja se on kiinnostunut myös omien poikastensa hyvinvoinnista, ja ne pääsee hyvään kotiin. Käsiruokinta on vähän ongelmallinen asia nykyisin. Se voi olla keino, tai se voi olla tarpeen, jos se on oikeasti keino pelastaa linnun henki, jos linnut ei sitä hoida. Mutta se ei ole tarpeen, jotta sä saisit hyvän ihmisten seurassa viihtyvän lemmikin. Ja se voi olla, että se on jopa haitallista sen linnun kannalta, jos se leimaantuu ihmiseen. Joten sen ei pitäisi olla automaatti. Pitäisi käyttää vaan silloin, kun tulee tarve. Ja tietenkin hyvä kasvattaja luovuttaa lentokykyisen linnun. Papukaijan tulee saada lentää, jos se vaan mitenkään sille on mahdollista. Sitä ei pidä estää tarkoituksella. Luovuttaa täysin vieroittuneen linnun. Sitten tärkeää pitää huoli, että se lintu on riittävän vanha. Liian vanhaa lemmikkipapukaiaa ei ole olemassa. Teidän ei tarvitse pelätä sitä, että se ei tottuisi ihmiseen, jos se tulisi teille vähän vanhempana. Se luultavasti pääsee vielä oppimaan pitkään, usein kuukausia tyypillisen luovutisen jälkeen saattaa vielä oppia jotain linnulle hyödyllisiä tai tärkeitä asioita emoiltaan tai muilta lajitovereilta. Ja viimeinen paperi. Tää on nyt loppu. Mikrofonista varmaan akku, mutta tosiaan paperit on tärkeä olla siinäkin mielessä, että monet papukaijoista kuuluu CITES-sopimuksen piiriin. Ja erityisesti CITES-A-sopimuksen liitteeseen kuuluvia lajeja ei saa edes luovuttaa ilman lupia oikeat viranomaisilta. Sen lisäksi teidän kannattaa oikeasti pitää huoli, että te saatte sopivat, tai saatte syntymä- tai alkuperäistodistuksia ja teette kauppakirjan. Jos ongelmia tulee, niin se on hyvä pystyä todistamaan kaikki asiat. Ja se jotenkin yhtä tärkeää on valmistautua itse kunnolla. Selvitätte asiat ennen kuin hankitte sen linnun, ei vasta sen jälkeen kun ongelmia ilmenee. Tarvikkeet valmiiksi, riittää iso häkki valmiiksi. Ja jos se lintu ei ole valmiiksi kärsivällisyyttä. Sitten liikaa jos yrittää kesyttää ja painostaa sitä lintua, niin sä luultavasti vaan pelotat sitä enemmän ja se kesytyminen hidastaa. Mutta silloin kun saa omaehtoisesti tottua siihen, että ihminen on pelottava asia ja hiljalleen tottuu siihen, että ihmisen kanssa on mukava viettää aikaa, niin se kesyntyy kyllä varmasti ja oppii luottamaan teihin. Jos tosiaan tulee jotain kysymyksiä ja haluatte lisätietoa, niin tulkaa rohkeasti juttelemaan tuohon vähän matkan päässä on meidän yhdistyksen standi. Sieltä voitte kysellä rohkeasti, jos tulee jotain kysymyksiä. Se käykää internetissä katsomassa yhdistyksen sivut kaiuli.fi. Sieltä löytyy artikkeleita ja sieltä löytyy todella aktiivinen keskustelufoorumi. Sen lisäksi papukaija.fi on mun oma nettisivu, jossa on paljon artikkeleita tietoa. Ja Parrots.org on englanninkielinen sivusto, josta löytyy laadukasta materiaalia. Kiitos.